Mun ja sun pitää kattaa kaikki ohjelmat. Oletko ikinä kokeillut huumeita? Eli tehdään näin. Älä kato. Eks mä saa kato? Ja seuraava. Terve. Terve, terve. Miisa Rotolo-Bukkila. No toki, morjesta. Istuhan alas. Kiitos. Hei, kiva kun pääsit. Sehän oot tuollainen multitalentti, niin mä tosiaan tarvin sun apua tänään tosi paljon. Totta kai. Jotta mä voin hyväksyä sut mun apuriksi, niin mä tarvin susta seuraavat tiedot. Okei. Okay. Allergioita? Kiivi. Kiivi. Vihreän vastaväri? Punainen. Mulla oli 60. Oliko? Sama. Kova. Uskotko horoskooppeihin? Kyllä. Uskotko johonkin yliluonnolliseen? Ehkä vähän haamuihin. Ihanaa. Paljon on 42 jaettuna 7? 6. Oliks matikka 10? Lyhyt matikka oli. Pirun nopsa. Mulla meni nimittäin tossa, mun piti googlaa vastaus. Miten pärjäät kiireessä ja stressissä? Erittäin hyvin. Onko näin? Se on mun elämä. Mahtava kuulla, nimittäin sitä tulee nyt olemaan. Laita nimihän tuohon alle. Mä kerron sulle nyt, mistä on kyse. Hallituksen määräämä pakollinen koko Suomen lomapäivä, joo, on tänään. Ja media-alallahan se tarkoittaa, että mitään ei tule mistään. Joten mun ja sun pitää kattaa kaikki ohjelmat noin 10 minuutissa. Okei. Okay. Ootko valmis tähän? Mä oon valmis. Aivan mahtavaa, lähdetään. Eka studio on tuo, let's go! Let's do it! Tervetuloa uutisiin. Syyslomat alkoivat tänään ja ohjelmistossa on vain Gogia ja Miisaa. Me katamme tänään kaiken. Sonkajärvellä ratkaistiin Eukon kannon Suomen mestaruus. Katsotaan siitä pieni klippi. Tää on pieni. Sonkajärvellä mittelöitiin tänään Eukon kannon maailmanmestaruuskilpailuissa ja maaliviivan ylitse yltäsi vain yksi pari. Sillä ketään muita osallistujia ei kilpailussa tänään nähty. Onnea voittajille! Heitä se vaan johonkin. Kiitos Sonkajärvi, aivan mahtavaa urheilutapahtumaa siellä. Sitten Miisas, meidän meteorologi. Mitäs säätä Suomella on tiedossa tällä viikolla? Helle inferno saapuu jälleen Suomeen. Vaikka elämäkin kylmää syksyä, niin sieltä se vain tulee. Kiitos! Se oli tän illan uutiset ja jatketaan tästä sitten seuraaviin ohjelmiin. Onko sinullakin selkäkipuja? Eikö hulahulle vanne auta? Ei hätää! Täysin uusi Peaktronic 8000 monitoimivanne ratkaisee kaiken. Ja tänään sitä esittelemään Miisa! Ole hyvä! Alan ammattilainen. Flossauksen maailmanmestari. Näköjää. Okei. Elikkä Miisa, kerros meille, miten tää vanne nyt toimii. Joo, elikkä täältä räpylästä tulee parantavia öljyjä ja aromeita, sellaista höyryä. Eli tää toimii niin, että lähdetään ihan normaalisti näin pyörittämään. Voi vähän käsillä auttaa. Joo. Ja sit mitä kovempaa tää vanne liikkuu, sitä enemmän sitä höyryä tulee. Aivan. Joka sit parantaa selän. Mä oon kuullut myös, että tällä laitteella voi tehdä siivoustöitä. Joo. Kerros mulle vähän siitä. Joo. No siis, senhän nyt näkee ihan tästä laitteen ulkomuodosta, miten se tehdään. Joo. Eli tehdään näin. Eli mitä tahansa pölyjä löytyy, joo, niin tällä saa tosi hyvin. Ne luututaan noin. Joo. Vaanko mä kokeilla? Totta kai. Eli no näinkin yksinkertaista. Joo. Huisku! Just! Huisku! Näetsä? Se pölyhiukkanen lähti pois. Kiitos Miisa. Kiitos. Peaktronic 8000. Erikoishinta nyt alle 100 euroa. Peaktronic! Se tonne! No niin, ja tervetuloa ajankohtaiseen keskusteluohjelmaan. Meillä vieraan tänään Miisas. Sun yksityisyydestä me puhuttiin viimeksi autossa, joo, kun sä olit Kiesky vieraana. Sä sanoit, että sä oot joutunut muuttamaan pois kotoa, koska sulla oli stalkkereita. Kyllä. Onko asia toistunut?
Ei onneksi oo. Siis mä oon nyt saanut olla tosi rauhassa. Mä oon pitänyt erityisen hyvää huolta siitä, että kukaan ei saa tietää, missä mä asun. Et mä tosi paljon videoilla kiinnitän huomiota siihen, että ihmiset ei pysty päättelemään, että mun vaikka koulureittiä. Joo. Ja se on kyllä toiminut. Mennään toiseen aiheeseen. Juhlitko sä paljon? Sähän opiskelet nyt, eikö niin? Joo. Juhlitko sä paljon? En. Etkö? En. Minkä takia? Mä en käytä alkoholia ollenkaan. Mm-hmm. Ja se ehkä sitten, no, se on vähän lame olla sit niissä juhlissa, kun ei käytä alkoholia ja muut on ihan sekaisin. Siis sitä ei niinku jaksa katella. Okei. Okay. Ihan suoraan sanottuna. Ootko sä koskaan maistanut alkoholia? Oon. Ootko koskaan ollut humalassa? Kyllä. Mikä sai sut lopettamaan? Se vaan ei ollut mun juttu. Et niinku, silloin kun mä olin nuori, niin mä jotenkin ajattelin silleen, että coolit tyypit juo. Joo. Mä halusin olla cool tyyppi. Joo. Ja semmoista ehkä ryhmäpaineesta sitten käytin alkoholia. Mut sitten kun vanhennuin ja kasvoin, niin mä tajusin sen, että ei se niinku tarkoita sitä, että kyllä mä voin olla cool tyyppi ilmankin. No onks sun se olo, että sä jäät jostain paitsi? Tuleeko sulla FOMO, kun muut on juhlimassa? Ei sitten yhtään. Eikö? Ei. Ei siis ei kertakaikkisesti oo kertaakaan tullut. Mm-hmm. No onks muita päihteitä sitten tullut tarjottua sulle? Ei. Huumeita onko? Ei. Ei. Ootko ikinä kokeillut huumeita? No ei. Viimeinen ja tärkein kysymys, kun sä asut Tampereella. Joo. Syötkö sä paljon siipiä? Mä oon kasvissyöjä. Seuraavan! Suhva jäi! Ai niin, saa! Ja tervetuloa Kyssäripalloon, meidän päivän vierailija Miisas. Tervetuloa, ootko sä valmis pelaamaan ja voittamaan huikeita palkintoja? Ehdottomasti. Mahtava kuulla. Eli pelin henkihän on se, että mä kysyn sulta kysymyksen, jossa on kaksi vaihtoehtoa. Jos saat kysymyksen oikein, tulee sinun ottaa koppi pallosta. Jos vastaat väärin, niin sun pitää väistää sitä palloa. Joo. Onko ohjeet selvät? Kyllä. Mahtavaa! Tervetuloa Kyssäripalloon! Yeah. Kun googlaa Miisas, kumpi tulos on suositumpi? Tulot vai peppu? Tää on paha. Mä oon alkanut treenaamaan nyt. Mä kallistun siihen jälkimmäiseen vastaukseen, kun jos porukka etsii kato tämmöistä progress-kuvaa, niin kuin, että ennen jälkeen kuva. Mut tietysti myös tubettajien tulot puhututtaa. Kyllä mä kallistun siihen peppuun. Peppu. Lukitset vastauksen peppuun. Pakko se on olla, joo. Mä lukitsen. Älä kato. Eiks mä saa katsoa, kun mun tekin mie. Ehkä se ei oo ihan kosheri. Hyvä. Lukitaan vastaus peppu. Kyllä. Se on väärin! Sun pitää väistää palloa, kun se heitä. Tuu tohon noin, tähän seisomaan. Ja mä menen heittää sua kohti palloa. Yes! Ja sähän oot voittanut huippupalkinnon tästä. Haluatko sä nähdä sun palkinnon? Totta kai. Sinun palkinto on tämän kirjekuoren sisällä. Sä pääset, hei! Päärynä hotelli viikonloppu yhdelle Kouvolassa. Onneksi olkoon! Yeah! Tää oli kyssaripallo ja tässä oli Miisas ja voitti pääpalkinnon. Kiitos teille! Me selvittiin. Never again. Tilatkaa tää kamaa! Kamaa? Tilatkaa tää kamaa! Noniin. Hei, tilatkaa tää kanava. Kyllä vain! Tykätkää tästä videosta. Eikö niin? Kyllä. Ja kommentoikaa, että ketä haluatte nähdä joku päivä tässä näin. Kiitos Miisas. Kiitos. Se oli ihan mahtava. Oli hauskaa. Me selvittiin. Tää oli ihan sairaan hauskaa. Kiitos teille. Adieu.